Siis, wow. Tervetuloa Vätsäriin. No kiitos, kiitos. On kohillaan kyllä kävelykeli. Keskiyön aurinko siellä paahtaa ja me paahamme kanssa. Kyllä. Lämpöä karkuun. Kyllä se meinaa kuitenkin me tänne saavuttaa, kun rinkat on selässä ja ylämäki tulee vastaan. Seuraavat 14 päivää, niin vuorokautta lähdetään kohti Vätsäriä ja aina Raja-Jooseppiin asti. Mitäs muuta? Siinä sitä onkin jo tekemistä. Kävelyä on useampi päivä ja sitten on kalastelua siinä lomassa ja varmaan vähän meloskellaan noilla järvillä ja kalastellaan siellä, niin vetää siellä rinkiä ja vähän kallaa paatti ja vattaa. Joo, kyllä kelepää. Mahtavaa nyt. Kerran on talvella käynyt Vätsärissä, Juho on käynyt kesälläkin, mutta kiva kyllä aukeaa hienosti maisema heti tässä alussa. No ei tarvinnut monta kilsaa kävellä näytämästä, niin tuli tämmöstä aika miellyttävän näköistä seutua. Oh. No puotamme rinkat selkää, lähden poljettamaan. Eikö vai? Näin se on tehtävä. No. No rinkat meillä painaa punnittiin, niin 44 kiloa. Juholla toki rinkka vähemmän, mutta etureppu sitten se 10. Ergonomisin tapa heittää rinkka selkää ehdottomasti mun mielestä, niin tuosta kiinni lenkistä, viilekkeestä, hyvällä selällä, eka polvelle ja siitä heitetään tohon polvelle ja tosta vaan pikku heijauksella selkää. Ei näihin vaan kyllästä. Näin se on. Mukava kattelu. Kolmatta kertaa tätäkin pysähdytään kattelemaan. Eri kuvakulmasta aina erilainen. On mahtavaa kyllä vettää kesää ulkosalle. Näkee kyllä niin paljon. Valo on erilainen. Aina eri tilanteissa ja maisemat ja niin edelleen. Kyllä te tiedätte. Päivä on alkanut lämpimissä tunnelmissa. Nyt on Uuttuanjoen ylitys vuorossa. Ei mikään paha, mutta ei saappaassa riittänyt varsi. Jaa, sinun suksisauva pääsee nyt käyttöön, mitä on 2 kuukautta puolitoista kannettu. Jaa, ensimmäistä kertaa. Se on vähän rispaantunut tähän matkaan. Jospa sillä vielä ensi talvella hiihtelisi. No niin, ei muuta kuin ala kalppimaan joeli. Joo. Tämä on kuitenkin tämä vähän tukevampi kapat. Nyt kun mennään tämmösen vähänkin vuolaaman virran yli, niin lantionremmi on hyvä olla irti. Joku voi olla eri mieltäkin siitä. Rinkkahan on tavallaan tukevampi kuin näin. Siitä on monta tai 2 mielipiettä.
Mutta lähtökohtaisesti, jos kaatuu rinkakastonne jokkeen ja lantioremmi on kiinni, jos sulla menee taju, niin tuota, helpompi on, kun tulla auttaa sinua silleen, ettei sen tarvitse tätä vielä irrottaa. Jep. Joo. Sitten astellaan varovasti ja tukevasti. Oletko riittänyt saappaansa väärin? Ja näin. Hauska vaihteleva maasto, että aikaisemmin tuolla oli muutama kilometri aivan tasaista semmoista mettää ja nyt lähdettiin vähän nousemaan tämmöistä kalliomaisempaa. Lounasnuudelle tauolla ja etsi tervaskanto, teet tulet, nauti, syö. Sitten jatketaan kohti Rautasen kurua. Sinne eteläkärkeen leiriin. Myöhemmin eteenpäin. Kyllä kelpaa. Pitkä rupeama ja tämä on pitkä ja pitkä, mutta 14 kilsaa vaan, mutta todella hiostava keli oli tänne. Mutta mitä se tehdet? No, tehdään laita vähän icepoweria tuohon, mennään vähän turvata. Oli tarkoitus, että kun pääsee tänne, niin käy uimassa, mutta oli tarkoitus ottaa tämä ennen rinkka ja etureppua vaatteet pois. Mutta oli tosi liukas tuossa. Meinnettiin mennä yli tuosta pikku purosta oikeestaan ja näin, niin siitä menin kyleille ja siinä virtasin vesi ja saappaaseen meni vettä ja vähän se käteen sattui. Onneksi ei käynyt pahemmin. Sai pienen opetuksen ehkä, että pitää varovaisemmin mennä, vaikka näytti tosi tavallaan simppeliltä paikalta. Oli aivan kyllä todella liukas se kallio. Sitten tultiin tähän leiriin. Hieno paikka tämäkin tässä. Jees, viime vuonna kahtottiin veljen kanssa, tuolla niin upeita leiripaikkaa tuolla, mutta siellä tosi oli nyt muita leirissä, niin se on hyvä, me ollaan tässä nyt, tässä on hyvä. Jaa, mitä se elämä on? Life. Oikein vastaus. Kyllä se maistuu. Ei toi 11,5 tuntia riitä mihinkään yöuniina, kun pitää ottaa vähän päivänokosiakin. Tässä vähän kuumottaa torkahtaa, kun vierähtää tänne vetteen. Pitää olla tarkka. No, lähdetään kohta kävelemään tonne kohti rajaa päätäkään. Vähän kattelemassa Venäjälle sieltä ja sitten mennään rajapään tuvaan kautta Lujapulijärvelle. Täytyy kyllä sanoa, että on hyttyskesän lisäksi melkoinen paarmikesä. Nyt heti tietenkin kun kameran kaivo, niin ei niitä ole tässä yhtään, mutta... Ei, mä en ole nähnyt koko kesänä yhtään paarmaa. Mä olen ainakin 10 paarmaa tappanut tänä aamuna. Mitäköhän seuraavaksi varmaan saadaan kuin heinäsirkkaparvi tuolla Rajajoosepissa. Ei oo, olisikin vähän tervetullutta vaihtelua. Niin joo, saadakaan semään sirkkoja. Vielä ei niin nälkä, oletteko näitä parmoja laitettais ruoan sekkaan? Joo, kyllä tässä ruokaa löytyy. Joo.
tämmöisenä kuumana kesäpäivänä niin osaa arvostaa kyllä tuommoisia puroja, mitä tulee silloin tällöin, niin voi lippalakkeja vähän kastaa siellä ja ottaa raikasta vettä. Kartasta ollaan katsottu, että rajapään tuonne huipulle kun mennään, niin siinä ei oikein hirveästi ole mitään lammikoita välillä, niin pitää juomapullo täynnä. Mukava päästä taas mänkkäriuralle, kun hetki on tuolla metässä päähankalassa maastossa helteessä tarvottu. Kyllä se on vähän kevyempää näillä isoilla kantamuksilla tässä. No, sitten jatketaan ylämäki odottaa. Rajapää huipulla ja tuolla horisontissa, mistä vähän tätä savua nousee, niin siellä on Venäjä. En muista mikä, olikohan joku kaivoskaupunki, mikä lie siellä liikaa. Tää kattoo kotona kartasta. Tuolla on Surnujärvi horisontissa. Sinne meillä vielä menee hetki. Kalastellaan tässä välillä rauhassa. Ja Nikkelit oli nimeltään vissiin tää kaupunki Venäjän puolella. Sillä lailla. Lähdetään tästä puottelemaan alas tuohon tuvalle. Peitämme siinä rääpään tuvalle, peitämme siinä lounastauko. Siitä sitten vielä pikkuhilpasu. Luja puoli järve. Leiri on pystytetty nyt miljoonannen kerran tällä kesälomakairassa vaelluksella. Ja nukkumaan tekis mieli, mutta kyllä se pitää kalalla käydä pari tuntia kävisi. Vähän yö palaa. Kyllä. Ojapolijärvelle tultiin ja aamulla jatketaan. Tasan moro. Hienon näköiset rannat kyllä, kun tästä kattoo. Kirkasta vettä ja syvenee kyllä nopeasti.
No nyt siellä on jotakin. Tässä on muutama pintakääntäjä näkyy ja aivan mahdoton arku ja kaloja. Heti häviää tuikit kun heittää. Nyt. Ei oo iso. Rauta. Mukava paistikalla. Sinnikäs yritys palkittiin tällä kertaa. Ja nyt on tällä vaapalla muuten rautukin sitten saaliin. Reissu eka rautu hei. Soma homma. Semmonen. Tätä hetkeä on odotettu. Tepetsi heitti nyt rauhun pannulle. 1,5 kuukautta on reissattu ja ensimmäiset rauhut Teppo viime yönä uistatti tuolta lujaa puolijärvestä. Näin ja on. Reppokan punaan. Nyt jäi Lujapuolijärvi tuonne taakse, lähetti noin 4 vuorokaudeksi kalastelleen vähän muita mestä Tuulijärveen suuntaan aluksi. Täällä on, ylähällä on ihan kivaa kävellä. Mukavaa maastoa. Hirvasjärveltä ollaan täältä länsipäästä kävelemässä tämmöstä puroa Pikkurovijärvelle. Katsotaan siitä muutamat harrit tulis puron laskukohdasta. Kirkasta on vesi tietenkin. Pääs harrin makuun. Hyvä! Monta uistinta kokkeita ja punaisella jikillä tuli. Ja saatti jiki? Joo. Aika veikeä. No. Hyvä. Eikä tuo, joka uiskenteli mun nenäessä. Niin. Tähän on kämppä, mutta se olikin siinä Tuulijärven länsilaji. 2 kilometriä kesälomaa. Näin se on. 4 päivän kesäloma. Nimenomaan. Kalastamma ja nukumma. Vähän uijaa ja makkolla hiekkarannalla.
Joo. Pikkulinnut tässä just parasta aikaa vähän laulalle, että pienten vesien iskuryhmä on niin sanotusti ehkä tulossa isommille vesille. Katsotaan, pitääkö huhut paikkaansa. Joo. Täällä ollaan Tuulijärvellä. Joitakin tuulee. Sehän meni. No niin, seuraa. Tää on tämmönen kaunis kyllä tämä niemennokka. Käydäänpä katsomassa miltä näyttää. Kyllä tässä kelpaa olla leirissä. Yön tai kaksi pitää kattaa, vaan illalla luodaan suunnitelmaa. Neljänteen aamuun herätty ja jotkut on röökelle tullut ihan tuohon lähelle teltalle. Niin kuin... Ja mikä tämä virveleki tässä on? Kattokaa nyt tätä. Ketä tänne on tullut? Aloja! Ketä sankareita siellä nukkuu? Ei saa häiritä. Ai, pienten vesien iskuri, mä kattas vain. Suurille vesille saapunut. ei ole meidän vahvuusalueella. Ne. Liian suuret vedet. No, mä ollaan... Tää tossa oli pikkunen puro ja, tai tommonen joki, joka teki pieniä lompareita. Mä lähdetään. No Samuel, ensimmäinen päivä fisketyyriä takana kokonaan, niin miten tiivistää sitten? No päivä oli aika vaihteleva. Alkoi auringonpaisteella ja sitten tuuli vähän idästä ja lännestä ja etelästä ja pohjoisesta. Ja kalasaalis oli aika lailla heikko. Se oli juurikin näin. No mitä opa sanoi päivästä? No aamulla laitettiin aurinkorasvaa, kun lähdettiin järvelle ja mietin, että tarviikohan fliisiä. Tuolla toisessa päässä, kun tehtiin ruokaa, niin tuntui siltä, että olisi voinut ottaa toisen fliisin. Tämä muuttui aika rajusti ja melkein koko päivän sata vettä. Ja saaliiksi 1,35 senttinen taimen. Sanotaanko näin, että varovainen alku. Suunta on vain ylöspäin. Tästä suunta ylöspäin. Huomenna vaihdetaan leiripaikka ja lähdetään uusille järville. Tuulijärvi, Löysäjärvi. Kala. Kato. Kala, haavi. Hauki! Tuli vähän meininkiä. Onko hauki? On. Mä ajattelin, että tässä on vaan jalanpaa kalaa jossain, mutta... Jos tuntuu, että se haluaa väsytellä pitkään. Noniin pois. Noniin. Oli ihan komiaan kokoon. Mikä sulla meni, Lotta? Lotta sinne meni. Ei se nyt sille Lotolle, mutta siinä on sellainen ruoka-alalla. Niin. Ai mikä tästä? Täältä näyttää nälkäinen mies, joka menettää hauen. Kyllä
sai justiin sen näin. Ei se nyt tajaa ottaa. No ei. Samoin se oli jotakin näki, mutta oli ehkä vaan nälkäisen miehen kangastus. Ja just kun laittaa kameran pois, niin tepet sillä on kalaa kiinni. Onko mikä? No varmaan eilinen haukki. Oi. Näitkö? No se on jalokala. No se on nyt kyllä monta kertaa se ollut hauki tällä reissillä, mutta tälläkö on tällä Juho ja mun reissillä. Sä jos tarvit haavin sitten. Rautu, mahtava rautu. Hyvä rautu kiinni! Älytön hieno rautu, pojat! Mitä on semmonen haavi, millä... Tässä on! Yes! Ruokaa! Ai ai! Jaloimpaa ruokaa, mitä Vätseristä löytyy? Me sovittiin äsken, että meidän virallista fisketurananasta ei korkata ennen kuin ensimmäinen mittakala tai rautu, niin siinä se nyt on. On muuten hyvä. On hyvä kala. Heitä äkkiä tähän. Sä otti tuolta noin suoraan tonniin. Teppuhan sen ensimmäisen raudun sit vetäs. Joo, eilinen meni vielä koko porukkalla lämmitellessä, mutta nyt viime ihan mahtavan näköistä jyrkkästi syvenee tuosta. Vähän semmoisemään rautua. Täytyy sanoa, että ihan eri tavalla kyllä vielä iloitsee kalosta, kun on niin paljon laskettu syömiset niitten varaa, että... Joo, kyllä sen näki, kun eilen hauki pääsi, että siinä olisi kalorit kelvannut. Söi miestä kyllä. Mutta tää on hieno rautu. Leiri on siirretty, raftit vaan vesille ja eteenpäin. Jaa! Kalamestari töissä. Se on kuin itse saa, niin jostain sitten joudun kuitenkin perkuun homma. Ei, tää on ihan mukavaa. Pehmeä liha, niin uppoo hyvin leikin. Ei vaan leikkuulauta riitä. Pitäis olla pienemmät kalat tai isompi lauta. Ehkä jälkimmäinen kuitenkin. Ei oo ihan kauhean punainen liha, tai se kerkes tossa vähän haalit. Joo, ei oo. Se on aika kelta. Ei vihan ollu mallia. No okei, tämä ruodittiin kaikki talteen. Ei ihan hyvin niinku tuli, mutta... Tää ruodosta tehdään keitto. Saadaan vielä liemi. Hyödynnetään koko kala. Maukasta, maukasta, maukasta. Siitä soppa tulee. Tuosta ihan jo kämmensetään. Kun meillä alkaa olla rautu valmis. Rautu on valmis. Oli vähän hailakka rautu, mutta kyllä ne varmasti maistuu. Sen syvä. No ei oo käynyt koskaan tällä. Heitäkö mulle sen maahanpuolemies? Mä en hyvä pikku maistuu. Onks kyllä joku millä? Otetaanko se kiinni? On, käsi. Kuu. Ei, ei haittu. Kuu. Oh, joku on tilkalle. Se. Okay. Miltä maistuu? Rauttu, rauttu, rauttu. Erittäin hyvä.
loistava harri. Yes. Ihan tosta rannasta otti kannan vajota semmoseen 6 sekuntia. Yes. Fisketuri eka harri. Kiitos. Opa sanoi tänne tullessa, että älä ota mitään isoa, kun ne alkoi laittamaan telttä. Mä otan 50. 50 se on. Pojat lähti raftitiimiin ja me ollaan opan kanssa rantatiimissä tänään. Tossa pintamurta. Mikä se on illan suunnitelma? Tässä me teponkaan haravoidaan tätä rantaa aina muutama heitto paikassa ja samassa jalan sijasta ja sitten liikutaan vähän eteenpäin ja yritetään päihittää noin raftipurot. Tässä on aika hyvä ranta, tässä on niin kuin muutama metri tällaista osasta ja sitten syvenee selkeästi tuon tuollaista tummaa. Niin tuosta tumman ja matalan rajasta on tullut noita tärppiä. Joo, se on kyllä mielenkiintoista ainakaan lastettava. Mahtavan tyyni tämä vedenpinta. Näkyy tuikka ja tuntuu olevan syönnillä nyt. Joo, nyt on kyllä löytynyt semmoinen paikka, missä voi oikeastaan ihan mitään vaakalaa varmasti tuli. Jep. Upea paikka kyllä. No. Olipa kerran kaksi poikaa ja he kalastivat harria saamatta sitä ja söivät pyytämätöntä taimenta. Kunnes vihdoin yönpimeinä hetkinä kun kaikki toivo oli jo mennyt. He näkivät pienen tulen kipin. Nuotiosta tuli vain pieni savu ennen. Ajattelivat, oliko jo liian myöhäistä. He ryömivät ja ryömivät ja toinen pojista sanoi, että pöö. Jonka jälkeen? Ei vitsi, mä otin koko ajan, että Samuel lopettaa. Voitko olla ihan hetken puhumatta? Ja hyvää tarinan loppuun hypätty, mä jäin saamatta. Mä en tiennyt, että tulee video. Ei mitään, tää oli vain 3 minuuttia. Ei tiennyt, että se oli hyvä. Hyväkin. Nyt saa riehua! Meidän videota ei topaa pilaa. Tää ei oo pilaamista. Ei tuo ei oo. Robot dance. Sitten, no ei, et kyllä laita tätä minkään videoon. Tää päätyy jopa YouTubeen. Rohki, hyvä kuksa sulle. Mm. Viimeisen päälle. Haluatko tuosta vähän? Tähän mahtuu 10 litraa. Siinä ei ole reikä. Isompaa janaa. Kyllä. Eikä paina mitään. Kumpi menee pienempään tilaan? No mitä se oli? Juho grillikö tärsilleen tulista ruokaa? Oli jo pikkusen turha äkäistä tuo singapurilainen nunasuuteli. Tätä voi suositella kaikille. Joo. Näytäpä tänne. Kimchi dried ramyun pok keupa puura. Lähti kuule puoleksi vuodeksi varmaan makua. Mutta palvelu oli hyvää. Suosittelen grilliä kaikille. Ystävällinen ja mukava mies. No. Mutta nälkää siirretty. Ja se on päässä. Se on jempitesti näin. Mitähän me Teppo otettais sitten seuraava kala? No mitä sä sanoisit? No mietin jo, siinä on koittanut pilkkiä ja vaappua ja keikkua ja hyppiä. Mikä ei tunnu tehoava. On Tyynijärvi. Nyt siellä on kalaa. Hyvä kalaa niin kalaa. No en tiedä.
Siinähän on rautu. Rauttusta pannulle. Liekitettynä. Ammattikokki. Liekitettyä rautua illalliseksi. Tänhän Samuelin keittiössä valmistuu. Rauttu, rauttu. Rauttu. Viimeinen yhtenä fisketyyripäivä. Kohta jätämme kainoiset jäähyväiset ja jatkamme Juhon kanssa kohti Inaarijärveä. Pojat lähtee rillille. Ei käy käteen. Samuel! Joo? Mitä sä teet? Viilentän. Toimii vissiin. Ihan ok. Joo. Kyllä nyt on semmonen analyysi, että veden lämpötila on aivan liian lämmin ja kala ei sen takia syö. Palataan asiaa elokuussa. Tämä mies lähtee Lauran grillille makkaraperun. Pistetään tähän leiriin ja elokuussa on sitten lavattu. Samaa kalaa hyppinyt aina samasta paikkaa ja nyt se jäi perhoon. Mahtava. Komeeta hyppi. On. Jepa, jepa, jee. Yes. Hieno kala. Seura paranee jokseenkin vuosi vuodelta. Jutut kasvaa vuosi vuodelta. Ihmiset kehittyy. Niin. Kalat pienenee, mutta ekot kasvaa. Vätsäri antoi pojille parastaan. Ja jätti myös ehkä pikkusta semmoista nälkää, että kyllä tänne voisi tulla uudestaan.
Juhon kanssa fiilisteltiin, että aivan mahtava kyllä öisin valtaa, kun tämä valo on niin upea. Silloin kun taivas ei ole kokonaan pilvissä. Meillä jatkuu nyt matkikko takaisin kohti Lujapuolijärveä. Siellä meillä on osa tavaroista kätkössä, kuivasäkeessä. Huomenna jatketaan sieltä eteenpäin. Täytyy sanoa, että oli vähän haikea mieli jättää tuossa pojat jatkamaan heidän matkaansa takaisin kohti tienvartta. Ja se on merkki siitä, että oli aivan todella mahtava, mukava fisketyyri. No. Tänne sitä raavutti pikkuroviireviltä aamun tunneille. Meni, mutta tuota niin. Nyt ollaan tähän Lujapuolijärven saaressa, mihin jätettiin kamppeita silloin jokunen päivä sitten ja kalasteltiin tuolla 4-5 päivää kavereiden seurassa. Nyt on vähän eri kaverit. Säästö on aika paljon, mutta ei haittaa. Sitä on nukkumaan. Ja... No, nyt pistetään eeppiselle paikalle tämmösen pikku saareen teltta. Tämmönen nelikulmainen kotateltta on ihan mukava pystyttää kyllä yksinkin. Sitten keskisalko. Tässä me ollaan vielä suojattu kangasta. Perunamuusi pussilla, siinä on hyvää folia. Laitetaan tonne melaan. Keskisalko me tosiaan jätettiin toisen etapin jälkeen pois. Ja. Keskisalko vaan ylös. Ja ovi kiinni, että sen saa kiinni. Vieläkö lähdetään kiristämään. Sitten vaan loput kiilat paikalle. No niin, sieltä lähdettiin saaresta nyt päiväseltään ja katsotaan mihin asti tänään päästään. Päästäisikö jopa Surnujoen loppuun Inarijärvelle, 45 kilsaa matkaa. Hyviä tuulia on luvattu meille sitten Inarijärvelle muutamalle päivälle, niin koitetaan vähän urakoja. Mutta nautitaan myös, kalastellaan tässä, vetää uistinta. No niin, lomalta ollaan palahtu taas töihin. Fisketyyri on nyt taakse nyt elämää. Tultiin juuri tuommoinen reilu puolen kilometrin raahauspätkä. Kannettiin raftit. Kaksissa miehiä aina yksi rafti. Nyt saadaan nauttia Surnujärvestä, joka siintää tuolla. Niin, seuraavat 12 kilsaa. Oho, tuli kuuma. Mikäs on päivän tavoite? Jos Inarijärvelle päästään tällä rykäisyllä, niin se oli ihan kiva. Saataisiin nauttia vähän huomisista tuulista ja tänä päivänä. Joo, nyt on tuuli mahtava, niin meillä on semmonen 45 kilometriä tonne Surnuvuonoon. Jonkin verran raahailua on tienossa tuolla Surnujoessa. Aika paljon siellä on lompoloita ja niissä on tietenkin hyvää melloa, mutta nyt on joitakin semmosia koskipätkiä, mitkä on liian ahtaita tai... 25 astetta on tänään lämmintä, että hikinen päivä meille tulee, mutta meillä on sipsejä.
mahtavaa myötätuuli kerta kaikkiaan. Tällä isolla järvellä joskus voi olla tuulia, että ei oikein pääse etenemään. Voi olla, että ei pidä lähteä etenemään. Etenkin puhutaan Inarijärvestä. Alku voi olla todella rajua. Mutta tämmönen vankka myötätuuli, niin voi ettäkö on hyvä mennä. Helpottaa paljon meidän tämän päivän pitkää matkaa. Aha. Kala! Näin, sitä vettä hörppiessä voi joskus ottaa kalaakin kiinni. Noin. No. Joskus tämä on vähän tuulessa jotenkin vaikea. Kalastus. No ei siinä, otetaan tän. Hyvin on vaapattuna. Oh. Semmonen taime. Saa vielä hyvin irrotettua ton koukunkin tuosta. Juholla meinaa 4 tunnin veunet vähän painaa ja pieniä mikrotorkkuja välillä. Voi olla petollista puuhaa. Kyllä, välillä menee ihan poikittain. Sitten herra. Olla pienellä kalastustauolla. Katsottiin juuri tuulia, niin huomenna Inarijärvellä koillistuulta, mikä on meillä siihen alkupätkään erittäin hyvä. Niin tulee kyllä vielä pitkä iltama. Nyt vähän tästä haetaan energiaa joesta ja jotakin jo tulikin ja katsotaan saataisiko vielä vähän pannulla. Ajateltiin, että perhoset tässäkin, mutta tämä on nyt niin tämmöistä täsmäsuoritusta. Se on raftin sisällä, että ei kerkeä. Nyt heitetään vaan virveliä, mikä on esille nopeasti. Olisi ollut mukavaa paikkaa perhostaakin kyllä. No niin. Heti oli päivystämässä siellä. Onpa kivinen paikka. Yes, ruokaa. Ruokaa.
vetää noin kauas, jos ne kalat on tuossa lähellä. Paitsi nyt on. Onko kiinni? Vuoden haavi. Ahve, hyvä. Otetaan paistikalaksi. Vuoden haavitus, kyllä. Katos. Lompolo on tuossa. Katos lompolo. Katos lompololla ollaan. No ennen äskistä kertaa ahventa, niin ekalla etapilla tuolla Livojoella. Kello on nyt 11, mutta lupaa niin mahtavan mahoton hyvää koillistuulta huomiselle Inarijärvelle, meille paras tuuli siihen alkupätkelle. Niin me nyt lähdetään vielä urakoimaan semmonen 15-20 kilsa. Koitetaan päästä ainakin tohon Pitkä Surnujärvi, oliko nimeltään. Pitkä Surnujärve. Rantaa ehkä ihan surnun vuonoa asti. Nyt ei kuvailla enempää, vaan painetaan ja mennään niinku... Muutamia raahauksia luvassa ja silleen. Sitten nukkumaan aikana. Ihan hauska tämmönen kallioinen mesta. Virtaa vettä tässä liuskien päällä. Tultiin katsomaan vähän linjaa. Tähän pitää lopettaa. Tuolla ei riitä vesi enää. Lähdetään laske. Joo. Vätsärin etapin viimeinen koski. Teppo vetää sen primavistana eellä. Surnukoski. Tole mikkää. Teppo on erittäin jännittyneessä tilassa. Hän odottaa huikeita honttoja ja könkäitä, mutta Surnukoski on tole mikkää. Lällärikoski. Inarijärvi todellakin odottelee. Aika paljon oli matala, vaikka oli korkeammalla vesillä viime. Joo, Inarijärvi. Tässä on. Ai se on! Surnun vuonna. Helei! Ja... Ota, ota, Niko. Ja. me ollaan Inarijärvelle tultu. Eilen tultiin Lujapuolijärveltä. Melkein tuohon Surnukoskelle asti. Vähän se urakoitiin.
siinä oli niin hyvä myötätuuli, että oli mukava tulla. Ja yöhönhän se meni tietenkin ja aamulla mentiin nukkuun ja iltapäivällä melkein herättiin. Ja nytkin on hyvä tuulta luvat. Surnokoski laskettiin tuossa äsken ja se oli ok, liian matala, mutta semi ok. Lähdetään paineleen tuonne myötätuuleen. Pitää vähän rantoja myötäille mennä tietenkin, mistä ei olla ihan tuolla isoilla selillä. 13 metriä sekunnissa lupas, niin isot selät on kyllä liian riskin. Mutta onneksi meillä on myötäsenä toi. Ei me vasta tulle, niin jos mitään toivoa liikkua. Kyllä. Et tämähän tässä kevyttä tuolta, me ollaan siis surnu vuonossa vielä, mutta tonne kun aukenee vähän aakeat selät, niin alkaa plossaamaan eri tavalla. Meillä on ollut tässä semmonen torkkulaskuri niin sanotusti kesäaikana. Juholla on nyt todella vahva edustus. Juuri nukku Inarijärvellä, eilen nukku Surnujoella, Surnujärvellä. Sitten jos alkaa miettimään mitä muita. Tää lähti siis siitä, kun Livojoella nukuttiin, partti 14 tuntista työpäivää. Aivan aamuisessa vastatuulossa siellä suvannossa, niin siitä lähti tämmönen, torkahtaa nää raftissa meloessa, niin ollaan nyt laskettu, että missä kaikissa paikoissa ollaan niinku backraftin kyydissä nukuttu, niin Livojoki, varmastikin Inarijoki, Tenojoki, siis suvannoissa. On niitä ihan hyvin. On. Aina rafti kääntyy ja sitten joku toinen alkaa nauraa. Aha. Se tuntuu, että se on aika monesti minä, joka nukaan heti, alkaa kuulua. No, lähdetään jatkaa. Nyt ollaan varmaan 10 tuntia nukuttu kahtena viime yönä yhteensä. Eli joo. Ei se nyt hirveän huono, mutta on se kohtuu huono. Ei täällä nyt lopee ollutkaan niin paha tämä tuuli. Niin mennään tässä nyt sitten vähän oikeasten selkää myöten. Terveisiä aurinkokunnasta. Terveisiä käden täristyskunnasta. Aallot vähän keinuttaa. Aallotko patia keinuttaa? Tahdotko kanssani meiluttaa? Nyt on ollut kyllä aivan... Ja siis ollaan painettu... Mitä? Katsotaanpa se nopeasti kello. Kello on 9:30. Ollaan painettu joku... Mitä me ollaan? 8 tuntia pelkässä myötätuulessa. Aivan uskomaton homma. Jos joku voi mennä pieleen, niin se ei mene ihan joka kerta pieleen. Melkein aina se menee pieleen, niin se on vastattu. Joo, me aloitan tässä vielä hetken aikaa se, mitä jaksetaan. Ehkä pari tuntia ja pukkaamme johonkin leiriin. Ja huomenna sitten tavoite, meillä on loppu Inarijärvessä tonne Nellimiin. Eikä se ole nukkumaan mennä aika. Semmonen 40 kilsaa tänään tullu ja nyt kuivaa vaatetta päälle ja unten maille ja huomenna sitten Nellimi. Jokapäiväinen rutiini, tämä Karmin, mikä lie tämä on, niin laitettiin satelliittipuhelin, laitettiin pois päältä. Se on taas näpsitellyt puolen tunnin välein reittipisteitä nettiin kaikkiin nähtäville. Alkaa olla vähän väsin olla. Sitten toinen joka päivä, niin silloin kun me lootaan, niin raftista vetoketju auki.
kamppeet sieltä pihalle. Paistinpannu. Kroksit. Vaatepussi. Rinkka ja kaikenlaista muuta. No niin, toinen ja ensimmäinen aamu Inaarilla. Siinä oltiin leirissä tuossa ja mukava aamu, oli nopea aamu, ehti tunnissa valmiiksi oikeastaan, kun oikein sämähti. Nyt 30 kilometriä nellimiin. No niin, varikolta lähtö, se on niinku hauki lähtee rannasta. Sähäkkä hauki. Kyllä. Kohti Mätökivisaarta. Täällä kypärä pää. Logit meinaa meitä vähän kiusata. Ehkä voi olla, että me ollaan saakin lähellä niiden pesää. Ihan oikeutetusti ne vähän hädissään. Tervetuloa tänne Inarijärven avaraan luontoon. Edessä näette kaksi saalestihimoista lokkia. Ja minä jouduin turvoittumaan taistelukypärääni, joten saa päähäni komeaa saalista. Ja sieltä lentää kaarissa, kaarissa lentää, mutta ohi menee. Täpäräväistä tulee! Tämä on kaikkea muuta kuin avaruusluonto. Tästä tuli Inarijärven selviytyjät. Tää pysyä liikkeessä loppumatka, niin pysyy lämpimänä. Aivan kostea kuiva puku hiestä ja on ollut 2 päivää ja päässyt kuivamaan, kun yölläkin vähän saelluja. Lihasta yöllä pysyy kroppa lämpimänä kuitenkin. Oli siinä tekemistä tietenkin Inarijärvi melos kyllä. Vaikka myötätuulessa tultiin. Ujapuolijärveltä laskeskelette käytännössä 80 kilometriä myötätuulessa. Tänään sitten tämmönen 30 lähinnä sivutuulessa vähän vastasta vähän myötästä. Aika helpolla päästi. Kyllä. Tämä oli ollut vastatuuli kyllä tekemätön paikka. Ja täys kova merenkäynti, niin on myös asiaa, että vähän se kuumotteli toi Inarijärvi, että nyt jotenkin lähti kivi sydämeltä, että saatiin mentä se niin keposasti. Sattui hyvät olot mennä. Joo. Ja kyllä sitä suunnitelmia teki, niin piti miettiä jotakin asioita, että toivoa vai osittain, että ei voi joka paikkahan laskea. Laskea tuota 5 varapäivää, että jos onkin kovaa vastatuuli. Ei niitä toki olisi ollutkaan montaa paikkaa. Minä Rielvi oli kyllä yksi niistä. Kiitollisia ollaan, että meni näin. Yes. Mikä ruipella sulla siinä jalalla? Tähän on, ei tätä uskoisi, mutta tämä on 100 litrin kaikka ja aika paljon sinne mahtuisi vielä kampetta, mutta päästiin tuossa vatsarissa vähän nauttimaan tästä kesälomasta, niin päätettiin nauttia vielä vähän lisää tuossa
Nellimiin tuli sisaruksia käymään, ovat vähän roadtripillä ja näin, niin saatiin niitten kyytillä Ivaloon nuo meidän raftikamppeet, niin päätettiin kokeilla oikein tämmöstä ultralight superkevyt reissaamista nyt hetkeen ajaa. Parikymmenen kilo rinkka. Mä oon niinku ilmapalloja oli täynnä nyt. Alussa oli lähempänä 50 kiloa silloin, tietenkin oli pitkä etappi, mutta nyt 2 päivää Sarmitunturin erämaata ja sitten ollaan Raja-Joosepin tiellä. Ja... Jep, 45 kilsaa suunnilleen matkaa ja näin. On, nyt pystyy ensimmäistä kertaa laittamaan tälle oikeaoppisesti rinkas. Oho. No ihan liian opetetta. Joo. Ei vai. On kyllä mukava nauttia vähän sen kevyemmästäkin patikoinnista. Se on just näin. Reissu ensimmäinen kypsä hilla. Luonnonanti, mistä on tähän asti käytetty hyödyksi vaan kalaa, mutta nyt saadaan vähän vitamiiniakin. Tossa on heti toinen. Harmittavasti ei... Sanotaan, että elokuussa jos olisi enemmän reissattu, niin... Nyt on heinäkuun 26. päivä. Elokuussa olisi hillaa mustikkaa ja tuolla on lisää hillaa. Ei paljon rinkka paina silloin, kun hillaa on tiesa ja silloin, kun backcraft-kamppeet on Ivalossa odottamassa seuraavaa etappia. Kohti Sarmitunturia noustaan tässä mäki jyrkkenee ja täytyy sanoa, että ei olisi kyllä pitänyt puolittaa tätä rinkan painoa, kun heti on kyllä lapaa niin juntturasti, että ei kertaakaan reissuun aikana. Aivan mahdollista. Ai että, kyllä on korkealla mukava, kun näkee kauas. Mitä sä kattelet? Mä kattelen, kun joka suunta on niin mukavan näköistä, niin joka suunta on mukava kattelua. Aurinko kiillottelee tuota Inarijärveä ja muutama pientä lomperoa tuossa. Aivan upeita eri sävyä tulee tuonne Saariselän suuntaan, kun siellä on lähempänä kauempana tunturia. Niin mitä kauemmaksi menee, niin sitä haaliampana näkyy. Se on niin jotenkin maalauksellinen. Ja täällä Sarmitunturin huipulla on kyllä siisti sopiva avara, pikkusen männikköin. Saariselkää kohti jalkotellaan sitten tulevina päivinä. Mukava päästä näkemään nekin siellä, kun et mien olisi siellä ohi vaan ajellut. Juhohan siellä nyt on asunutkin melkein. Missäpä Juho ei olisi asunut erämaissa.
mitäpä tässä on takana? Tämä on itsehän 13. ja 14. päivä. Näitä on lähtenyt hyväksi. Sanoppa päällimmäinen fiilis etapista. Päällimmäinen fiilis etapista on, että oli kyllä mukava. Vätterissä oli kiva nautiskella ja uija ja kalastella ja olla vaan ja tuota, nähdä uutta maisemaa. Ja melonat inaarillakin oli kivaat ja tuota, niin, mukavia leiripaikkoja siellä näkyy kyllä paljon. Ja mitäpä sulle jäi siitä ennen nellimiä, niin siihen asti. No, sanotaanko näin, että kyllä tuo hella on valtaan pahin vihollinen. Välillä uuvutti kyllä. Se on niinku lamaannutta ja vetää veltoksi niinku sekametelisoppaa olisi ropaassa. Että. Mutta tuota, välillä vähän siellä yöunia heiltä myös herätti. Toisaalta mahtavia yöllisiä värejä, kun vaalettiin yöllä. Mahtava fiskefyr kevennys siihen väliin. Oli Pätsäri on tosi monipuolinen kyllä maastolta. Oli mahtava josta tulilla paljon ja välillä taas kiivettiin ylös ja nähtiin kauas. Hienoa mestaa. No. Kyllä. Seuraavaksi lähdemme huoltamaan Ivaloon saamaan tästä sinne kyydin ja sitten kohti rajaa Jooseppia. Tuota, tää Saariselkää ja Savukoskea. Savukoskelle tämä meidän lysti loppuukin. Kyllä, tää on ihan minkälainen lysti alkaa sitten. Näin on. Omalaisensa lysti se on sekin, kun tämä loppuu. Kyllä se niinkin on. Sopivasti. Vaelluksella on kiva olla. Toisaalta aina kiva tulla pois. Sinne on kiva lähteä. Olis tyhjistänyt liikkeen vielä. Liike ja ääni yhdistä. Pinta saatte näkyä tästä. Nyt kun on ääni avattu, niin tuota... Katsokaa tuota liikettä. Uskomaton 24-vuotias nuorukainen tulee ja kauhoo. Minkä iskun hän tekee? Päättäkö minkä kivetä, kun hän Ikinä enhän kävele.